Moikka! Niin te olette pyydellyt minulta videopostausta, mutta koska mä en keksinyt mitään, mistä mä puhuisin tässä, niin mä teen samaa kuin Noora, eli pyytelen tälleen videolla teitä pistämään mulle jotain noita postausehdotuksia, kun I'm all out of ideas. Vittu, mä en osaa lausua englantia yhtään. Niin, pistää niitä postausehdotuksia sinne kommenttiboksiin. Mä en tiedä, miksi mä tein noin käsiliikkeet, ne oli ihan tyhmät. Mutta, että sitten mä voisin toteutella jotain teidän toiveita. Kuulostaisiko hyvältä? Mm. Juu, eli sinne vaan pistää. En syö teitä, vaikka kommentoittekin. Ootte ihania, vaikka...